right, all right, all right. Huomenta päivää. Nyt maanantai aamu, mä oon matkalla töihin. Ja mitäs muuta? Meillä on Mimmu kylässä. Mä en tänään käynyt heittää Nikoa hoitoon, koska Mimmu on meillä ja se on sitten Nikon kanssa tänään kotona. Mikä on ihanaa Nikolle, se näkee Mimmua eli mun äitiä. Nyt niinku kunnolla ja saa viettää oikeasti laatuaikaa sen kanssa. Se on mun mielestä ihana asia. Ja tosiaankin mulla on 8-4 työpäivä ja sit me lähdetään kotiin. Ja meillä on itseasiassa kirpparipöytä mun kaverin kanssa, mutta sitä käy varmaan vähän kattomassa Nikon vanhoja vaatteita ja kaverin lasten vanhoja vaatteita enimmäkseen ollaan viety sinne. Näet muutamia muita juttuja ehkä kans, mutta semmoista olisi tälle päivälle luvassa, eli töitä ja vähän lisää töitä. Katsotaan mitä me keksitään tälle viikolle. Meillä on kahdestaan Nikon kanssa nyt sitten huomisesta eteenpäin. Janne lähtee koulutukseen, joten eiköhän me keksitä jotain kivaa. Mut nyt töihin. Kävin siis heittää äitin just Kemiin ja tulin takaisin. Olin paluumatkalla, kotimatkalla. Mulla olisi pakko pysähtyä. Täällä on niin kaunista yksinkertaisesti. Ja sit miten valosaa nyt on. Kuitenkin kello on 10:30 tai kohta 11. Et niinku, what? Ihanaa, että kesä tulee. Mä oon jotenkin niin onneissani ja kikseissä kesästä, ettei mitään järkeä. Mut niin lähdetään kotiin ja jatketaan tätä huomenna. Moi! No niin, Niksu pääsee pitkästä aikaa hoitoon. Jee, Niko! Onko kivaa? Sulla on monta vapaa päivää. Ja vitsi, tänään on taas niin pitkästä aikaa niin ihana päivä. Aurinko paistaa ja sitten laittaa aurinkolasi, kun ne on toisessa laukun paikalla. Me lähdetään nyt hoitoon ja töihin. Saatko sä tän auki? Did you eat some? No, don't eat them. Don't eat them. Siis ei oikeesti oo totta. Mä hetken aikaa olin pois. Niko, näytä sun korva. Näytä korva! Siis Nikolla tunki molempiin korviin taikahiekkaa. Hashtag hyvä äiti. Mitä hittoa mä teen? Stop. Älä ainakaan yhtään. Oota, äiti ottaa pois. Nyt ei tunnu Niko kivalta. Sori. Tästä taisi tulla sairaalareissu. Ajattelette kuule tonne kylpyyn. Ei kyllä ne suurin osa ainakin lähtisi. Ai voi Niko! Ihanaa taaperoarkea. Voi ei. Niko ei saa laittaa korviin mitään. Eihän kato, sinne voi tulla pipi. Ne voi jäädä sinne kiinni ja sitten äitin oikeasti pitää lähteä jonnekin. Issi on siellä koulutuksessa siellä Tampereella, muistaaksä?
Mulla on kahdestaan kotona. No niin, laitetaan sitä aikahiiret pois ja aletaan iltapalalle. Vai mitä? Joo. Niin kuin huomaan, Niko on siis syönytkin taikahiekkaa. Se oli mutta sä et kuunnellut. Onneksi siinä ei ole kuin vähän jauhoja ja öljyä, mutta sitten siellä on myös vähän karvoja ja kissankarvoja ja hiuksia ja sellaisia, kun sillä on leikitty pari kertaa. Siis miksi nämä asiat oikeasti tapahtuu aina mulle? Ei Jannella ole mitään tällaista. Ehkä mun pitäisi vahtia tällaista vähän enemmän. Oi ei. Minä. Hyvää jauhoa. Hyvää jauhoa, niin kuin. Oi että. Hei, anna äitiäkin pyyhkiä pois, niin sä et syö edetä sitä. Äitillä on hyvät iltapallat. Kato. Hei, no mennäpä se oikeastaan kädet ensin. Tuu. Nakupelle, tuppa pois sieltä. Suosittelen vuoraamaan siis taikahiekalle, jos leikitte, niin koko alueen. No siinä on vähän joo. Äiti otti rikkakihveli ja harjan. Siivotaan nämä pois. Ai sä siivoot sillä, mikä toi on? Sood. Tosi kiva. Moro moro. Nyt on keskiviikko. Mulle tulee asiakas tässä näin ja sitten lähden hakemaan Nikon hoidosta. Mutta ennen sitä mun pitää tosiaankin heittää kun laittaa toi hoitopöytä ja näin päin pois. Kun mä Nikon huoneessa hieron tosiaankin, niin toi pöytä pitää siirtää tuohon keskelle lattiaa. Ja nämä tavarat täältä pois, niin mä teen sen nyt. Varpaisiin kaatu maitoa, niinkö? Meillä ei mene hirveän hyvin Niko yhdessä. Aina tapahtuu jotain. Nyt eilen oli se hiekkaa korvissa. Edelleenkin naurattava. Tänään on maitoa. Näköjään mulla tuossa tissinkin tuli maitoa, vähän roiskahti. Ja yöllä meillä kaatui vesipullo Jannen puolelle, isin puolelle sänkyä. Ja kasteli koko sängyn, niin me äiti siis minä yritin saada sen kuivaksi keskellä yötä. Miksi elämä on niin vaikeaa, kun on yksin taaperon kanssa? Annaks pusuja äitille? Mua. Siis tää on jo huvittavaa, Niko. Moi ei, niitä on alle. Mitä nyt? Se vaan nauraa. No niin, lähdetäänkö me syömään? Äiti siivoo tän ja sä saat syödä ton murot rauhassa. Hei, ei noin. Tuon takia se varmaan kaatukin.
Me tultiin just kotipihalle, hain Nikon päiköstä ja Niko ilmoitti, että hän ei halua kotiin. Joten nyt me lähdetään pikku ajelulle. Niksulla on vähän välipalaa. Mä kävin hakemaan välipalaa tuolta sisältä. Sano moi! Eikö etala? No, ei se haittaa. Hain vähän välipalaa meille tällaista ja Nikolla on toi smoothie. Niin lähdetään käymään pikku ajelulla. Mä en tiedä yhtään minne me minnään. Eiköhän se tässä selviä. Kaupassa mä ainakin käydään nyt, kun me kerran lähdettiin liikenteeseen. Niin. Sinne ainakin ja sitten katselemaan maisemia, ehkä kuvaamaan jotain, en mä tiedä mitä me tehdään. Katsotaan, kohta se selviää. Mitä siellä on? Kiviä vedessä. Niin on kiviä vedessä. Tuu. Mikä se on? Lintuja lentää, lokkeja. Lokki. Lintuja. Niin, lokkilintuja lentää kosken yllä. Mennäänkö me kattoo? Aivan. Laivaanko sä haluat? Ei me nyt laivalla mennä. Ja tulee muitakin. Mennäänkö me tänne? Niin, mä en tiedä kuuleeko mitään. Me tultiin Kukkolan koskelle. Täällä tuulee. Mennään kattoo nyt tätä koskea. Kiviä. Hakee. Menet sä hakee ne kivet? Ahaa, no mennäänpä kattoo. Käydään vähän istumassa kalaan sisällä, kalan päällä. Siis tää on ihan jäätävän kokoinen. Mä en tiedä mikä juttu tää on. Mennään sisään, katsotaan. Tässä näyttäis olevan tämmöset penkit. Ajamaan, alatko sä ajaa sitä kalaa? Minneks sä haluut sen kalan kanssa? Hyppää tänne niinkö? Tuonne. Vai toisinpäin niinkö? Ai näin päin. Näin me istutaan täällä kalassa. No niin, on tosi iso kala. Kolmas kerta toden sanoo. Me ollaan kolmannen kerran kotona tälle päivälle. Niin eiköhän me nyt mennä sisään.